kansallispukunäytöstä. Kansallispuvut ovat talonpoikaisväestön 1700- ja 1800-luvulla käyttämien kansanpukujen juhla-asujen uusintoja. Ne ovat alueelleen tyypillisiä ja kaikki puvut perustuvat tarkkoihin tutkimuksiin, lukuun ottamatta vanha Karjala-pukua, niin sanottua Aino-pukua sekä Muolaan Pyhäristin-pukua, jotka ovat vapaita sommitelmia, eivätkä sinällään ole kansallispukuja. Kansallispuvut ovat alueellisia pukuja, paitsi Etelä-Karjalassa, jossa on joka pitäjällä melkein oma puku. Länsi-Suomen puvut ovat myös alueellisia, vaikka ne on nimetty eri pitäjien mukaan. 1800-luvun loppupuolella Helsingin yliopiston osakuntien museo alkoi keräämään eri alueilleen tyypillisiä kansanpukuja. Ja tästä kokoelmasta on kansallispukujen valmistaminen saanut alkunsa. Ensimmäiset kansallispuvut Suomessa valmistettiin 1884. Tällöin Helsingin erään koulun ylimmän luokan tytöt valmistivat itselleen kansallispuvut koulunsa päättäjäisiin. Tytöt valmistivat 32 Räisälän kansallispukua ja tätä kansallispukua pidetään Suomessa vanhimpana. Ensimmäinen kansallispukujen julkinen esiintyminen Suomessa tapahtui 1885, kun Aleksanteri III vieraili Suomessa. Suomalaiset lahjoittivat keisarinnalle keuruulaismallisen soutuveneen. Ja se soutuvene tuotiin soutamalla, sitä souti 8 neitoa, jokaisella oli oma maakuntansa kansallispuku. Pohjalaisia siinä soutuveneessä edusti oululainen Alli Junttila, jolla oli päällään Lapin puku. Nuorisoseurojen ohjelmaan kansallispuvut ovat tulleet 1910. Tällöin nuorisoseuraliike otti ohjelmaansa kansantanssit ja sitä myötä kansallispuvut tulivat jäädäkseen. 1960-luku on ollut kansallispuku-innostuksen aallonpohjaa. Silloin on valmistettu kaikista vuosista vähiten kansallispukuja. 1982 pukuja on valmistettu vuodessa jo noin 18 000 kappaletta uusia pukuja. Kansallispukuihin luetaan myös muinaispuvut, kuten esimerkiksi Tuukkalan puku, joka perustuu ristiretken aikaisiin hautalöytöihin. Lisäksi heimokansojen pukuja on 2 pukua käytössä, Raja-Karjalan puku, joka on aunukselaisten puku, ja Tuuterin puku, joka on inkeriläisten puku. Esittelemme teille nyt 10 erilaista kansallispukua. Ne ovat nykyisestä Suomesta ja vanhasta Suomesta. Nämä puvut olemme saaneet lainaksi Lahdesta Helmi Vuorelma Oyltä. Helmi Vuorelma Oy on liike, joka valmistaa kansallispukuja, myy niitä sekä niiden tarvikkeita. Ensimmäiseksi esittelemme Siikajokilaakson puvun. Siikajokilaakson puvun esittelee Eija Lesonen. Siikajokilaakson puku on tyypillinen alueellinen puku. Tämä puku on koottu 1957 ja aloitteen puvun kokoamisesta teki Siikajokilaakson kansallispukutoimikunta. Hame on Pyhännän perukalta. Pohjaväri tässä hameessa on ennen ollut sininen, mutta muistitietoon perustuen se on vaihdettu mustaksi. Hametta tiedetään käytetyn vihkihameena. Liivi on rantsilalaisen muistitiedon mukainen ja myssy Kestilästä kauppias Mannermaan kokoelmista. Avainkokan malli on Pyhännältä ja Paavolasta. Puvun kanssa voidaan käyttää mustaa silkkihuivia. Miesten puku on myös olemassa siikajokilaaksolaisilla, mutta tiettävästi vuoteen 1983 sitä ei ole vielä valmistettu yhtään kappaletta. Seuraavaksi esittelemme Suomussalmen puvun. Puvun esittelee Aija Ollikainen. Tämä puku on koottu 1953 ja tähän hameeseen on malli saatu suomussalmelaisesta alushameesta. Ja tässä liivissä oleva kaunis nyöritys perustuu muistitietoon. Puvussa oleva solki on vaskea. Näissä puvuissa olevat korut ovat myös Helmi-Vuorelmalta. Osa niistä on hopeaa, osa vaskea. Pienet soljet olivat yleensä tyttärien solkia, vaimoilla oli isot soljet. Solki kuului siihen, mitä sulhanen toi morsiamelle kihlajaislahjaksi. Hän saattoi tuoda kaulakorun tai soljen tai kengänsoljet.
Karjalassa vanhemmilla naisilla on kaulaketjussa roikkunut pieni tarvekalu, vaskinen korvanpuhdistuslusikka. Seuraavaksi esittelemme Oulun seudun puvun. Puvun esittelee Katja Turpeinen. Tämä puku on koottu 1949, mutta jo 1923 Pohjois-Pohjanmaan nuorisoseurojen liitto teki esityksen puvun kokoamisesta. Tämä puku on koottu perunkirjojen perusteella. Talojen emännillä hameet ovat olleet niin arvokasta tavaraa, että ne on kirjattu perunkirjoihin, kuinka monta hametta, minkä värisiä on emännältä jäänyt. Ja tämä puku tosiaan on kerätty sillä perusteella. Tämä hame ja liivi on villapalttinaa, jossa on haarukkanyöri. Avainkoukku on Oulusta ja avain Pudasjärveltä. Seuraavaksi esittelemme Ylä-Savon puvun. Puvun esittelee Jaana Kaleva. Tämä puku on värikkäämpi kuin 1800-luvun Ylä-Savon puvut yleensä. Ylä-Savossa herännäisyys vaikutti niin paljon, että keltainen ja punainen väri oli vaatteissa kielletty, mutta pukuun on otettu tuohon hameeseen nyt keltainen ja punainen väri mukaan. Ja tässä puvussa, kuten huomaatte, siinä on liivi ja lisäksi tällainen pieni ykselkäröijy. Hameen laskokset on tehty ennen sillä tavalla, että jo kankaan kudontavaiheessa kankaaseen on ommeltu rypytyslangat tai ne on ommeltu siihen jälkikäteen. Kangas on taiteltu laskoksille, kasteltu kuumalla vedellä, pantu uunin jälkilämpöön kuivamaan ja sieltä suoraan puusängyn pohjalle patjan alle muutamaksi viikoksi. Tai kastelun jälkeen niiden päälle on ladottu laudat ja kiviä painoksi. Tiedetään käytetyn tässä painona jopa suoraan uunista otettuja kuumia ruisleipiä. Ja tällä tavalla tähän hameeseen on saatu hameen iän kestävä laskostus. Ja hame on ollut niin arvokasta tavaraa, ja kun ne ovat olleet pitkiä, niin jos hameen helma on kulunut, on saatettu purkaa tuolta vyötärönauha irti, siirtää se helmaan, ja hame on ollut taas kuin uusi, kun se on käännetty toisinpäin. Lisäksi pienemmissä juhlissa hametta on saatettu pitää nurinpäin päällä, että se ei sotkenu eikä kulu. Seuraavaksi menemme Etelä-Savoon ja esittelemme Mäntyharjun eli Puulaveden puvun. Puvun esittelee Mirva Partanen. Tämä puku on koottu 1920. Tässä on flammuhame. Flammu tarkoittaa täplää. Nämä langat on värjätty sillä tavalla, että ne on vyyhteinä sidottu lovettuihin puihin ja sen jälkeen käytetty eri väriliuoksissa. Ja tällä tavalla saatu siihen lankaan useampi väri ja sitten näistä kudottu näitä hameita. Tässä puvussa on erittäin kaunis hopeinen levyriipuskoru, josta riippuu tuollaisia pieniä sydämiä. Ja sitten näistä päähineistä. Näillä neidoilla meillä tässä on tällaiset silkkiset nauhat. Ja tämmöiset nauhat on yleensä ollut tyttöjen päähineitä. Tytöt ovat käyttäneet näitä nauhoja. Punainen väri suojelee ja tarkoittaa neitsyyttä. Rippikoulun jälkeen tukka on sidottu kiinni ja käytetty edelleen näitä nauhoja. Kun tyttö menee naimisiin, sen jälkeen hän käyttää myssyä. Karjalassa käytetään säppälinauhaa. Myöhemmin tuolla tulee niitä nauhoja esille. Ja rippikoulun jälkeen tukka on sidottu kiinni ja joissakin paikoin Karjalaa suuriksi kaariksi päälle pajuvitsoja apuna käyttöön ja näihin sidottu nämä nauhat kiinni. Säppäli on vanhempi kuin silkkinauha. Karjalassakin on alettu käyttämään silkkinauhaa säppälin jälkeen. Karjalassa vaimot pitivät huntua, ortodoksit sorokkaa. Myöhemmin natsia ja ortodoksit säpsää. Häissä pukia on laittanut vaimolle hunnun päähän ja sitä huntua ei ole otettu pois. Aina on täytynyt kulkea pää peitettynä. Joillakin naisilla huntu on ollut päällä jopa saunassa ja yöllä. Ja seuraavaksi esittelemme Laitilan puvun. Puvun esittelee Mia Makkonen. Tämä puku on koottu 1930. Tässä puvussa on myös levyriipus ja tämä levyriipuksen malli on saatu Ikallisesta. Hameen malli on Laitilasta ja pieni kuvioon kudottu körttiliivi on myös Laitilasta. Paidassa on sievä hapsullinen kaulus. Tämän
puvun kanssa voidaan käyttää myös helmipinteliä. Paidat näissä puvuissa 1800-luvulle saakka ovat olleet niin pitkiä, että ne ovat vilkkuneet tuolta hameen alta, mutta 1800-luvun jälkeen ne ovat lyhentyneet ja niihin on alettu valmistamaan koristeita. Nyt tässä 2 pukua, jotka on viimeksi esitelty, näissä ei ole esiliinaa kuulu ollenkaan. Esiliina oli erittäin tärkeä vaatekappale naiselle 1800-1700-luvulla. Nimittäin se oli kunniallisuuden tunnuskuva. Uskottiin, että esiliinaton nainen saa aviottomia lapsia. Jos paikkasi esiliinan, sai paikkaajan tytär aviottomia lapsia, tai paikkaajalta veivät toiset naiset miehen. Käräjillä ei voinut todistaa, jos ei ollut esiliinaa, ja esiliina oli aikuisuuden merkki. Vain ripiltä päässeet voivat sitä käyttää. Raskaana olevia esiliina suojeli pahoilta voimilta ja muita ihmisiä raskaana olevan vahingolliselta vaikutukselta. Seuraavaksi menemme Karjalaan ja esittelemme Parikkalan puvun. Puvun esittelee Mia Kurkinen. Tämä puku on keskikarjalaisia pukuja ja koottu 1950. Tämä on tyypillinen savakkopuku. Karjalassa 1600-luvulla, kun tuli Stolpovan rauha, monet ortodokset siirtyivät syvemmäs Venäjälle ja heidän tilalleen muutti täältä muualta Suomesta väkeä. Heitä sanottiin savakoiksi, alkuperäisväestö oli äyrämöisiä. Heillä oli hyvin tarkat heimorajat siellä, ja jos tyttö vietiin toiseen pitäjään emännäksi, jo kihlajaisissa sovittiin, minkä pitäjän pukua tyttö tulee käyttämään. Saako hän käyttää oman pitäjän pukua vai täytyykö hänen käyttää sitä sulhasen pitäjän pukua. Ja tämän puvun malli on saatu väripiirroksesta Parikkalan vaimo. Tähän pukuun kuuluu tällainen pitsimyssy. Tätä pitsimyssyä kutsutaan tanuksi. Tämä on vaimojen päähine. Kansallispuvun kengistä sen verran. Kansallispuvun kanssa käytettiin virsuja, lapikkaita, kurpposia, ruojutkenkiä ja mustia solkikenkiä. Näissä mustissa solkikengissä saattoi soljet olla hopeaa. Seuraavaksi esittelemme Laatokan Karjalan puvun. Puvun esittelee Mari Bert. Tämä puku on myös tyypillinen savakkopuku ja tämä on koottu 1948. Tässä näkyy rajakarjalainen vaikutus siitä, että tämä pintelinauha on kovitettu ja levitetty ja koristeltu. Tämä kovittaminen tapahtui joko käyttämällä tuolla sisällä tuohta tai paperia. Ja uskottiin, että tämä pääsilkin leveys, mitä leveämpi pääsilkki, niin se vaikutti poikien lempeen ja auttoi pääsemään naimisiin. Luterilaiset tytöt käyttivät tätä pinteliä, ortodoksiset tytöt lenttaa. Tässä tämän puvun esiliinan helmassa on erittäin kaunis pitsi, joka on tehty neulomalla. Seuraavaksi esittelemme Rautu Sakkolan puvun. Puvun esittelee Merja Pitkäkoski. Tämä puku on koottu myös 1948 ja tämä on nyt äyrämöispuku. Tässä on hartiushame, joka voi olla sininen tai punainen. Tämä punainen väri on saatu matara-kasvista. Tätä mataraa, josta saatiin punaista väriä, kasvoi vain Räisälässä Karjalan kannaksella ja sitä on käyty keräämässä hyvinkin kaukaa sieltä Räisälästä. Puvussa on pienirekkoinen paita. Rekko on tämä nelisnurkkainen kirjailu tässä paidan etumuksessa. Ja tässä puvussa näette nyt tämän neidon pääkoristeen eli säppälin. Tämä säppäli on tällainen verkanauha, mihin on kiinnitetty tinanastoja. Niitä tehtiin kotona valamalla noita tinanastoja semmoisiin pieniin muotteihin. Ja oli hirveän tärkeää, että nuo tinanastat pysyvät kiiltävinä. Tämän puvun kanssa tytöt käyttävät siis sitä säppäliä ja vaimoilla on pieni huntu, jos he ovat luterilaisia, jos he ovat ortodokseja, sorokka. Ja kansallispuvun sukista sen verran, että yleensä juhlassa kansallispuvun sukat olivat valkoiset, joskus saatettiin käyttää punaisia tai vihreitä sukkia. Ja sukat pantiin kiinni aina sellaisilla paulanauhoilla ja nyt tytöt, kenellä oli ne paulanauhat, niin nostakaapas niitä helmoja, niin pojat näkee oikein sukan paulan sieltä. Tällä tavalla on kiinnitetty sukat. Arkena ei käytetty ollenkaan sukkia, vaan kalsuja, jotka olivat vaatekaistaleet ja ne sidottiin kans tuollaisilla paulanauhoilla säärien ympäri. Jalkatyrät jäivät paljaiksi. Paljain säärin kulkeminen oli häpeällistä. Ja kesäksi nämä
entisajan ihmiset tervasivat jalkapohjat, niin ne ei heltyneet eivätkä tulleet kipeiksi niin helposti. Seuraavaksi esittelemme Pyhäjärven puvun. Puvun esittelee Mervi Luttinen. Ja tämä puku on koottu 1935 ja tässä on hartiushame, sininen ja olkaimet punaista verkkaa. Ja tässä puvussa on erittäin kaunis esiliina, jossa on moniriviset tummat nyytinkipitsit. Ja tämän puvun kanssa tytöt käyttävät säppälinauhaa ja vaimot pienhuntua. Puvussa on erittäin kaunis lappavyö, jossa on vyölliset. Siinä on tuollainen puukko, helminkoristeltu rahapussi ja pieni neulakotelo. Tämä vyölliset oli aina äidin perintö. Kun tyttö meni naimisiin, äiti antoi perinnöksi tyttärellensä vyölliset. Tavallisesti nämä vyölliset pidettiin esiliinan alla. Ja minulla on päälläni Koiviston puku. Minulla on päälläni Koiviston puku, joka on koottu jo 1800-luvulla. Tämä on 1890 koottu. Tämä on äyrämöispuku, jossa on rekkopaita. Hametta kutsutaan hurstuthameksi ja tuolla alhaalla olevaa poikkiraitaa hurstuen teräksi. Vaimot kutoivat ruudullisia kankaita, koska se nosti aina vaimon arvoa muiden silmissä. Ruudullinen oli vaikeampi kutoa kuin raitainen. Tämän puvun kanssa käytetään säppälinauhaa tai lakkimaista huntua. Lisäksi pukuun kuuluu pieni verkainen vaalea nutti, jota voidaan käyttää kylmemmillä ilmoilla. Kansallispukujen käyttöä ja malleja valvoo Suomessa 1980-luvulla perustettu kansallispukuraati. Kansallispukujen käyttö on yleistynyt, sitä voidaan käyttää melkein missä vain juhlissa, mutta ei hautajaisissa. Puvun kanssa ei saa käyttää meikkiä, kaikki korut pois, vain puvun omat korut ja vihkisormukset saa olla. Ei lakattuja kynsiä, ei kelloa, ei käsilaukkua. Tavarat voidaan kuljettaa huivinyytissä ja aika monessa näissäkin puvussa on alushameessa tasku. Kansallispukujen hinta vaihtelee valmiina ostettuna 5-6 tuhannesta jopa 20 000 markkaan. Kiitoksia yleisölle, että jaksoitte seurata. Ei ole naisia ollut kuin 2 lasta. 2 naista. Airi, ei ollut kuin 2 naista vasta. Katsotaan vähän tyyliä. Mennään tuonne musiikkoon harjoittelemaan.
Ja hampurilaisia ja lihapiirakoita voileipää on saatavissa. Ja siellä on myöskin saatavissa ja hinnan aikuista 15 markkaa ja alle 4-vuotiaat ilman. Kotiseutumuseo on avoinna. Sulla toinenkin kodieti, mikä ihme on? Sillä lailla. Ja näihin Merille antaa se. Mä annan sulle sen lapun. Ja vitosella. Ai! Sillä lailla. Kodillinen limsaa meni jälleen. 2 kohdalta. Saat pyörähtää vielä toisin kerran. Sieltä lavasta vaan. Se on koritte se nuppi siinä. 2 kohdalla päävoitto. Ja sillä lailla niin... Ai! Korillinen limsaa 20. Kahdesti. Lehken kääntä. Joo, vielä lähti. Lähtikää. Hyvä. Tuomo Hiltunen, Kilpuveden Jänne. Urpon tulos. Urpo heitti 22 ja sitten veli Hyvärinen. Pyhäjärven Pauli. Pyhäjoen Pauli. Huippues juoksu. Ja Heikki Haatian tulos oli 26 ja heikoimmalla tuloksella eli 19 putolaa tältä kierroksella Juha Heikkinen. Seuraavana Sulo Heikki. Kyösti Penttilä LSD, eli entinen Piipponen ja Pulkkinen. Jouko Heikkinen,
Ja sitten 111 on ensimmäinen ja naisten sarjan voittaja. 177 tuo numero nyt jo. Jouko Miettinen, Pulkkilan Pons. Veikko Rusanen, Pekka Kurkinen SLUsta ja sitten 125 on Antti Hukkanen SLU. Sitten 140 Arno Rajaniemi Oulaisten Taru. Kamula Urpon tulos oli 23 ja sitten Veli Hyvärinen. Sitten naisten